Ja hyvää päivää. Kello on 10.49 ja salilla on jo käyty. Toki oli hieman poikkeuksellinen reeni siinä mielessä, että tein viparia. Näin. 14 ja kävi vähän kylkeen kipeää, revähti kylki ja nyt sattuu aikaa raakasti. Istuminen ja hengittäminen ja yskiminen ja kaikki. Et sieltä varmaan joku revähti. Mutta homman nimi on se, että töihin kuitenkin pitää mennä. Ja mä tulin just tähän kaupan pihalle, mä ajattelin käydä hakemaan lounaan tästä. Mulla on aika paljon duunia, mä en välttämättä kerkeä lähteä mihinkään syömään tai mitään muutakaan vastaavaa, niin käydään nyt hakemaan lunchi tästä ja sen jälkeen sitten töiden pariin. Tänään on vähän kaikenlaista ohjelmasta, tänään on fysioterapiaa, no sitten on niitä töitä ja sitten on jooga illalla. Se on kyllä ihan kiva. Meikä aika pitkään boikotoinut tommoista vastaan, koska on ajatellut, että en tykkää sitä, mutta se on itse asiassa ihan jees illalla, niin kyllä lähtee ihan hyvin sitten unimode päälle. Kivahan sitä on käy. Mutta nyt joku Esa tuosta kaupasta ja sit lounas siihen, joku semi-healthy ja jees. Sitten töiden pari. Boom! Ritaharjun K-supermarket. On hyvä kauppa. Harvoin tulee käyty. Ei ole ihan omilla huudeilla. On muuten semmonen homma, että se on kuulkaa 2,5 viikkoa duunia ja sit se olisi Espanjaan lähtö ja siellä kuukausi. Voisi sanoa jopa, että se voisi mennä huonomminkin. On nimittäin vaikka nyt on tosi kaunis keli, siis aurinko paistaa, en tässä mitään ole valittavista, mutta esimerkiksi eilen tuli lunta vaakatasossa, oli -12 astetta. Aivan jäätävä keli. Varsinkin tässä Oulussa, niin tää keli on niinku semmonen, että silloin kun tuulee, niin silloin ei niinku pelleillä. Silloin niin oikeasti silloin luontoäiti laittaa niin sanotusti parastaan ja se on aivan kauhea. Mutta tällä hetkellä nyt laittaa kyllä luontoäiti sitä oikeasti parasta, nimittäin tsiigatkaa tätä. Terve! Hyvää huomenta! Ennen kuin me lähdetään Espanjaan, tässä on vaikka mitään hommaa vielä. Nimittäin, mulla pitäisi käydä Rovaniemellä, mulla pitäisi käydä Tampereella, mulla pitäisi käydä Stadissa ennen sitä. Ja joka viikonloppu on kuitenkin jotain menoa, joka tarkoittaa sitä, että mun pitää hoitaa kaikki asiat arkipäivinä. No, mikä tarkoittaa taas sitä, että mulla pitää aika paljon sumplia sitä, että mulla on töitä. On tulossa varmasti heveimmät 2-3 viikkoa tässä, mitä on pitkään aikaa ollut, mutta se ei haittaa. Silloin kun asioista tykkää, niin niitä tekee ihan mielellään, mutta nyt me saavutaan toimiston pihaa ja lähdetään safkaamaan ja sitten aloitetaan duunit ja otetaan semmonen fokus 3 tuntia tosta ja sykitään. 3 tuntia, kun mä oon fysioterapia 2 tuntia sykkimistä ja sit fyssari, sit loppupäiväksi himaan töihin ja sit sykitään. Sitten sykitään niin paljon, että kalenteri on tyhjä, nimittäin mä oon joutunut siirtämään jopa edellistä päivää. Mulla on niin paljon aikaa kalenterista, mä oon joutunut siirtämään tapaamisia seuraavalle päivälle, joka on kyllä huono tapa, mutta sille ei vaan välillä voi mitään. Jos kalenteriin tulee niin paljon tavaraa, niin sitten on vaan pakko siirtää ja pakko myös arvostaa sen verran omaa aikaa, että ei sitä pysty mihinkään 8-9 asti illalla tekemään mitään. Ja ai niin, pitäisikö ottaa leimakin vielä ennen kuin mä lähden. Vielä toinen uusi leima tälle keväälle. Mä haluaisin saada ton käden nyt keväällä täyteen ja mulla on kyllä visio siihen, minkälaista tulee. Sitä tulee kyllä todella tyylikäs, ainakin omaan silmään. Mutta joo. Espanjasta meikä aika, koska siellä meikä aika olla pari viikkoa lomalla ihan täysin. Niin siellä mä aion kuvata vlogi Leustonia, että minkälaista se arki on siellä ja mitä kaikkea me tehdään. Tässä on alkamassa yksi ihan todella maaginen projekti, joka on kyllä ihan todella haippi sitä ootellessa. Tsekataan kun pääsee tuohon toimistolle, että saa syötyä ja näin poispäin. Toimistolla ollaan ja onpa kiva olla täällä viikonlopun jälkeen, kun salasanakin mun unohtunut koneesta. Kyllä sitä tietää, että on levännyt sitten jotenkin. Tein kuule viikonloppuna tuossa niin hirveän käristystä kuule ja oli kyllä melko maagisen näköinen, mutta kattokaapa tämä. Meikään tässä nyt painanut pikkusen terveellisemmällä ruoalla, niin siinä on niin sanotusti ainakin itselle setikkunnossa. Pari kananmunaa tonnikalla, ihan snadi Caesar-soosia ja salaattia pohjalla. Ihan berusta. Toimii. Hyvä. Homma on kuule tällä purkki. Kiitos, palataan. Moi moi.
Ja sieltä päivän toiset kaupat maaliin. Kylläpä se on kuule vaan mukava tehdä mukavia asiakkaiden kanssa hommia. Ja varsinkin itselläni meikään niin digaa tehdä nuorten ihmisten kanssa töitä. Siis nyt lähdetään fysioterapiaan laittaa ukko-ojennukseen. On muuten edelleen, ei ole tuohon kylkeen liittyen, mutta on niin kipeä toi kylki, että ei mitään järkeä. Mutta se on välillä semmoista. Fysioterapia Done. Mä en oo ihan varma, että onko mä ollut Ice Skates 7 Teo Kolehmaista vastaan ottaa matsia vai olinko mä just tossa avaamassa lihaksia, mutta hakattu on olo kuitenkin. Eli jommin kummin niin heikko on fiilis, mutta nyt takas töitten pari äkkiä ja pakko saada työt hoidettua. Nyt on kiva fiilis, kun alkaa helpottaa jumit. Sitten lyö ediittihommat tulille. On kyllä niin älytön hommaa, että en tiedä, että miten tässä nyt selviää, mutta let's go. Nyt lähdetään Juhon luo pelaa NRI. Se on kyllä kiva. On kiva tolleen, ei tule hirveän usein pelattua, mutta sitten kun löytyy se tunti 2 päivästä aikaa, niin on pirun kiva rentoutua vähän ja ottaa vähän peliä pienellä petsillä. No ihan ehdoton, ei sitä muuten pysty pelaamaan. Ja se on myös kiva, kun Juho asuu tässä ihan lähellä. Ei tarvitse mennä edes kauas, mutta meidän autolla mä en niin kylmä, en jaksa lähteä sotkeen kävelen tai böörällä. Likainen auto. Tässä pestä sisältä. Sitten kun on Juhon kanssa saatu pelihommat hoidettua, niin sit Sleepwell joogaan. En oo mikään joogan isoin ystävä, mutta mä annan sen mahdollisuus. Toi Sleepwell kuulostaa vaan hyvältä. Nimittäin, niin kuin mä aikaisemmalla videolla sanoin, niin mä oon nukkunut vähän huonosti. Ja mä haluaisin nukkua hyvin, koska sit olisi vähän energiaa enemmän päivällä. Mutta nyt kyllä otetaan tuo persegrilli pienemmälle, oli täysillä. Niin haluaisin nukkua paremmin ja mä uskon siihen, että kun mä käyn tuolla Sleepwell joogassa vähän pötköttelemässä, niin kyllä uni tulee. Uni tulee, on muuten magee. Mutta katsotaan tunnelmat sitten sen jälkeen, että onko semmoinen fiilis, että sitä haluaa jatkaa vai oliko se niin sanotusti ensimmäinen ja viimeinen Sleepwell joka kokemus. Mutta mitä tuo Unnainenkin tuossa sanoo, niin pitäisi olla aika mukavaa toimintaa, mutta katsotaan. Nyt pieni shoutti tähän. Eli Juholla tulee uusi biisi perjantaina, torstai-perjantai-välisenä yönä, Prinsessan paikalla. Ja tää on osa isompaa projektia ja tää on iso tason nosto. Ja mä toivon, että joka ikinen, joka katsoo tämän videon nyt, tää tulee torstaina. Eli torstai on tänään, kun sä katsot tämän videota. Me kuuntelemaan sen biisi puoleen yön jälkeen. Ja laita rehellistä palautetta, mitä tykkäät, koska se biisi on todella hyvä. Mutta tänä päivänä vaan musiikkia on todella vaikea markkinoida. Sitä ei oikein saa ihmisten kuuluviin, mutta silloin kun sen saa, niin sen pitää toimittaa. Niin nyt ihan pienellä shoutilla käy kuuntelen. Biisi kestää about 3 minuuttia. Se on sun elämästä aika vähän aikaa. Sä tuet samalla pientä artistia, jolla koko ajan ura on nousu kiidossa. Ja voit sanoa, että mä oon ollut ihan alusta asti oikeesti. Ihan alusta asti fun girl or boy. Käykää katsomassa. Nyt me aletaan pelaa NRI. Laita meille NRI päälle. Suomen paras. On muuten kuumaa. Se tuli joka kerta Sleepwell joogassa. Näköjään toimi. Nyt pikku teet ja sit kotiin nukkumaan.